Meillä oli tarve saada helposti ruoka liikkumaan keittiöstä asiakkaalle ilman, että siihen välttämättä tarvitaan henkilökunnan panostusta siihen itse tarjouluprosessiin. Meillä on käytössä tämmöinen itsepalvelutilausjärjestelmä, jossa kännykällä pystyy suoraan pöydästä tilaamaan ruoan, jolloin sitten me pystyttiin tästä sitten poistamaan myöskin tämä tarjoiluosuus tämän robotin ansiosta. Eli keittiössä henkilökunta laittaa robotille annokset valmiiksi ja robotti vie ne sitten asiakkaalle pöytään. Robotti oli helppo ottaa käyttöön. Finnideltä saatiin hyvää apua asetusten tekemisessä ja robotin ohjelmoinnissa ja saatiin myös hyvät ohjeet, miten sitä itse pystytään jatkossa ohjelmoimaan. Robotti on yllättävän helppokäyttöinen ja ohjelmointi tapahtuu tämmöisen näytön kautta, mikä on hyvinkin helppokäyttöinen ja selkeä. Meillä oli henkilökunta oli alkuun ehkä hieman varautunut siitä, että mitä tämmöinen uusi robotti mahtaa tuoda tullessaan, mutta robotin nähtyään ja sen vietyä ensimmäiset annokset, niin kyllä henkilökunnan sydän on heltynyt myös tälle kivalle pikkuapulaiselle ja hänen tulonsa tänne valoon on otettu kyllä hyvin vastaan myöskin henkilökunnan keskuudessa. Ja robottia käytetäänkin ei pelkästään näihin asiakkaiden tilaamien annoksien viemiseen, vaan myös muuhun tämmöiseen niin sanottuun roudaamiseen, mitä sitten pystytään robotin avulla helpottamaan. AI Robotics. Robots for smarter environments.